Teetä ja terapiaa. Mitä terapeutit puhuvat, kun vastaanotto sulkeutuu? Tässä podcastissa Mental Health Clubin terapeutit puhuvat vapaasti, työstä ja ihan kaikesta. Let's spill the tea. No niin, tervehdys Mia. Me ollaan tultu teetä ja terapiaa keskusteluhetkeen ja meillä on tarkoitus puhua sosiaalista peloista. Moi Make. Moi. Kiva olla sun kanssa täällä. Samoin. Haluatko sä kertoa ensin itsestäsi jotakin? Joo, eli mä oon Mia-Sabeli Marjosola koko nimeltäni ja mä oon kognitiivinen ja ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti, life coach, henkinen valmentaja ja niin edelleen menemättä sen pidemmän näissä opinnoissa. Ja mä teen lyhytterapiaa ketterästi käyttäen erilaisia menetelmiä, ja myöskin erilaisia mindfulness-menetelmiä ja niin edelleen, ja niistähän me kerrotaan sitten myöhemmin myös sun kanssa. Ja verkkosivut on mielenvalmentaja.fi, että sieltä voi käydä myös kurkkaa tietoja. Ja mehän otettiin tämä aihe sen takia, että meillä on molemmilla henkilökohtaista kokemusta tästä. Joo. Ja se tekeekin mielenkiintoiseksi varmasti tämän, että me ollaan myös kokemusasiantuntijoita ja sitten se, että me annetaan myös toivoa tosi paljon meidän asiakkaille, koska me tiedetään, että sosiaaliset pelot voi saada hallintaan tai ne voi jopa poistua kokonaan. Kyllä. Kun rohkeasti lähtee työskentelemään niiden kanssa ja niin kuin sä oot sanonut joskus, että kun tulee näkyväksi niiden kanssa, niin silloin on mahdollisuus päästä hallitsemaan niitä. Kyllä. Kyllä. Joo, kiitos. Mä voisin muutaman sanan sanoa vielä itsestäni ennen kuin aloitetaan itse aiheen parissa. Eli Markku Litmanen tuolta Turun puolesta. Mulla on alun perin hiero- ja fysioterapeuttikoulutus, mutta omien tuki- ja liikuntalivaivojen takia niitä töitä en pysty tekemään ja toisaalta 16-vuotiaana alkanut tämmöinen niin kuin katseen suuntaaminen itseen just näissä sosiaalisissa tilanteissa ja tämmöistä paniikkihäiriö reagointia, niin se on aina kiinnostanut tosi paljon sitten, että lähtökohtaisesti, että mikä musta on vikana. Ja sitten nyt myöhemmällä iällä opiskeli ihminen tavattavisterapeutiksi Tommi Hellsten instituutissa ja sen lisäksi kävi vielä psykofyysisen fysioterapian täydennyskoulutuksen fysioterapeutille suunnattu ja erityisesti lähellä sydäntä on tämmöiset keho-mieliasiat. Mitä se keho voi meille paljastaa, mitä sieltä voi löytyä. Semmoisia, mitä mieli ei vielä tiedosta ja huomaa tai oivalla. Ja joo, ehkä siinä tärkeimmät. Joo, miten sä huomasit silloin 16-vuotiaana, että sulla oli sosiaalista ahdistusta, pelkoa tai fobiaa? Mikä se olikaan? Joo. Sanotaan, että sitä ei voinut olla huomaamatta, koska keho ilmoitti niin vahvasti. Elikkä luokkahuoneessa, bussimatkalla, jossain suljetustiloissa, missä on ihmisiä, niin tuli hyvin ahdistunut olo. Keho reagoi siis, sydämen syke nousi tosi korkeaksi. Veikkaisin, että jos joku älykello olisi silloin ollut, niin olisi ollut yli 100, 120 huimauksen tunnetta, pahoinvointia, oksentamisen pelkoa. Ja jotenkin siinä niin kuin, ei silloin tietysti vielä tiennyt, mutta nyt ymmärtää sen, että mä koin, että se olisi ollut hyvin häpeällistä, jos musta olisi jotain näkynyt siinä toisille ihmisille. Toiset ihmiset oli ikään kuin uhka, koska jotenkin olin tullut siihen käsitykseen, että ihmiset on jotenkin vaarallisia. En tarkoita siltä vaan vaarallisia, että ne tulisi aina puukon kanssa tai fyysisesti, vaan enemmänkin se, että tuomitaan,
väheksytään, hylätään, koetaan riittämättömänä, ei kelpaa, niin nämä on tavallaan niitä taustoja, mitä sitten ajatteli, että tämmöisten fyysisten oireiden kautta, jos vaikka punastuu tai on kipeä tai sattuu tai jos ne paljastuu minusta, niin sitä kautta alkoi pelkäämään ikään kuin näitä sosiaalisia tilanteita. Ja just se suljettu tila ehkä tulee siinä, että sieltä ei pääse pakoon, eli tavallaan se taistelee ja pakene energia, mikä nousee siinä, niin mä olisin sitten luikkinut pakoon, että turvapaikaksi tuli, että jos on oven lähellä, vaikka se ei eturivissä takakulmassa, sitä ajattelee, että on niin kuin näkymättömissä enemmän, tai tuosta pääsee äkkiä luikahtamaan pois, jos jotain tulee. Joo. Että pahinta olisi ollut istua vaikka luokassa niin kuin ihan keskellä, edessä, takana ja sivuilla on ihmisiä. Joo. Et se oli, mistä se silloin kaikki alkoi. Joo. Jännä, että meillä on myös, niin kuin, meillä on tosi paljon samoja kokemuksia, mutta sitten meillä on ihan eri kokemuksia. Et mulle esimerkiksi ei ollut, siihen ei liittynyt millään tavalla ahtaapaikan kammoa tai kokemusta. Siis sellaista pelkoa, että mä en pääse jostain ahtaasta paikasta, missä on ihmisiä pois. Mulla se liittyy kaikkeen semmoiseen esillä olemiseen, missä mä joudun tuomaan itteni niin kuin henkilökohtaisesti esille. Okay. Mä olin Turun kaupunginteatterissa avustajana. Mä olin siellä lavalla monen 100 ihmisen edessä. Yeah. Ei se ollut mikään ongelma, koska mä en joutunut tuomaan itseäni millään tavalla esille. Mä vaan tein, mitä se ohjaaja sanoo, ja mulla ei ollut puherooleja. Yeah. Niin mä vaan avustin siellä näytelmissä. Pystyin hyvin tekemään sen, mutta heti kun mä joudun antamaan jotenkin itsestäni sellaista henkilökohtaista tietoa ihmisistä tavallaan, sanomaan, puhumaan, kertomaan mielipiteitäni, esiintymään, niin se oli ihan hirveetä. Ja ihan samalla tavalla fyysisesti ne oireet ilmenee tärinänä, hikoiluna, lähes semmoisena mutismina, että ei pysty sanoa kerta kaikkiaan mitään. Ja siihen aikaanhan ei ollut, kun me ollaan kärsitty tästä, niin silloin ei ollut mitään Googlea eikä tuosta tekoälystä puhumattakaan. Niin mä muistan, että mä niin kuin jotenkin tajusin, että mikä tämä juttu on. Yeah. Tai tietysti ensin ihmettelin, että miksi mä rupean tärisemään ja miksi mä pelottaa olla ihmisten kanssa ja miksi mä pelottaa sanoa mielipiteitäni ja niin edelleen. Ja sitten mä rupesin kirjastosta hakemaan tietoa. Ja tämmöinen vanha psykiatri kuin Martti Paloheimo on kirjoittanut paljon tällaisia psykologisia kirjoja siihen aikaan. Ja mä muistan aina, kun mä luin sitten yhtä hänen kirjaa ja hän kai on keksinyt tämän kahvikuppineuroosi-termin. Mä muistan aina sen, että mä olin tosi järkyttynyt, kun hän kirjoitti yhdessä kirjassaan, että pahinta mitä vanhemmat voi tehdä lapselleen on se, että ne aiheuttaa lapselle kahvikuppineuroosin. Okay. Ja sitten mä tietysti rupesin sitä tutkimaan ja elin kyllä tosi pitkään niiden oireiden kanssa. Yeah. Tosi pitkään, Yeah. mutta mä tein määrätietoisesti töitä sen eteen, että mä pystyisin hallitsemaan niitä oireita ja sen takia haluankin tässä tosi paljon tuoda sitä toivoa ihmisille, että se ei ole ikuinen, se ei ole niin kuin vankila. Joo. Se ei ole niin kuin, sanon nyt, kun ollaan koko elämä vankilassa. Niin, elinkautinen. Elinkautinen, se ei ole elinkautinen, Joo. just näin. Mä otin muuten mukaan tässä yhden tilaston yhdestä meta-analyysistä, jonka mukaan jopa 37% yliopisto-opiskelijoista kärsii sosiaalisesta ahdistuksesta, eritoten ollessaan kanssakäymisessä uusien vastakkaisten sukupuolen edustajien kanssa. Vähintään 20% niistä, jotka joutuu esiintymään tai puhumaan julkisesti, Joo. kärsii jonkun asteisesta sosiaalisesta ahdistuksesta. 24% muusikoista koki, että paljonhan muusikot käyttää erästä lääkettä, Joo. jotta he pystyvät
soittamaan. Ja 2% tutkituista koki jopa sosiaalista fobiaa, joka rajoittaa sit tosi paljon, ja 90% koki toisinaan ahdistusta sosiaalisissa tilanteissa. Miksi mä halusin tuoda tämän tilaston ja tämän meta-analyysin tähän, niin on se, että tämä on aika yleinen. Eli sä, joka kärsit, me, jotka ollaan kärsitty, niin me ei olla mitenkään poikkeuksellisia. Ja Suomessa käsittääkseni sitä on vielä enemmän kuin ehkä jossain Jenkeissä. Ja tämä on siis jenkkimeta-analyysi. Niinpä. Suomessa on ehkä enemmänkin, koska meille ei niin kuin pienestä saakka opeteta sitä esillä olemista. Kyllä. Joo, että jos, niin kuin totesit, on hyvin yleistä, mulle nousee ja herää semmoinen, että tätä on varmasti ympäri maailmaa, mutta jos nyt vaikka pysytellään tässä Suomessa, että mikä meistä suomalaisista tai mikä meidän ihmisyydessä on sellaista, että esille tulo on pelottavaa, on jännittävää. Ei voida yleistää, mutta monilla näin on. Niin nousee tietysti semmoinen, että mehän halutaan monesti näyttää itsestämme tietynlaisia parhaita puolia, kun me tullaan esiin. Me halutaan onnistua. Mitkä ne kriteerit kenelläkin on musiikin, urheilun tai puheen tai esitelmän saralla. Niin sieltä taustalta tulee taas sitten se ehkä se ajatus, että mitä jos mä en onnistukaan? Miksi jos mä epäonnistun? No sitten tietysti siitä, jos mennään pidemmälle, niin miten meillä on muodostunut semmoinen, sä viittasitkin siihen, että Amerikassa opetetaan lapsia jo tulemaan esille ja olemaan niin kuin ulospäin suuntautuneita. Suomessa ehkä ei niin yleisesti. Aina poikkeuksia löytyy. Mutta onko sitten se, jos lapsi kokee epävarmuutta, oikeastaan mitä tahansa, niin jos sitä on väärällä tavalla huomioitu tai nostettu, eli pahimmassa tapauksessa ihan häpäisty, tai sanottu, että sä et saa näyttää tai ilmaista, toi on väärin, ja se voi olla ihan normaali luonnollinen tunne, niin mehän ruvetaan pelkäämään sitten sitä, että kun mä menen tonne, niin kuin omalla kohdalla kerroin, että kun tämän tyyppistä taustaa on, että on oma kokemus, että lapsuuden kasvuympäristö on ollut semmoinen, että on laitettu aika boksiin, pienen boksiin, mitkä on ne ihmisyyden liikkumavarat, mitä saa näkyä. Saa näkyä se, että jos onnistuu urheilussa ja jotenkin tuo ehkä vanhemmille tai perheelle jonkinnäköistä iloa tai jopa arvostusta tai kunnia jollain pärjäämisellä, mutta sitten se tavallaan se toinen puoli, se 50%, ettei onnistu taikka jotenkin mahdollisesti vanhemmat kokee, että he tulee nolatuksi tai jotkut saattaa ajatella, että miten tekin olette poikanne kasvattanut, noin käyttäytyi, niin semmoiset puolet tavallaan kitkettiin pois tai pyrittiin kitkemään pois. Niin tämähän seuraa sitten aikuisuuteen ja sitten näihin esiintymistilanteisiin tai esilläolotilanteisiin. Joo. Mitä se herättää sussa? Mulla oli joku kysymys sulle, oota nyt. Niin miten sä aloit sitten, kun sä huomasit, sä sanoit, että sä 16-vuotiaana aloit niin kuin, hoitaa sitä, niin miten sä aloit hoitamaan? No mä ajattelen näin, että jälkeenpäin olen ajatellut, että kyllä mun ensimmäiset hoitoyritykset oli sitä, että mä yritin jostain pakoon, että mulle ei tulisi näitä vaivoja. Mutta tosiaan niin kuin säkin tähän kirjastoon viittasit, niin mulla oli ihan konkreettisesti, mä menin paikalliseen kirjastoon ja otin semmoisen ison atlaksen siis, missä oli maantieton karttoja, mutta sen sisälle mä laitoin jonkun psykologian kirjan, koska häpeä oli niin suuri, niin mä luin sitä, että jos ihmiset meni ohi, niin näki, että mä katsoin jotain karttakirjaa, mutta siellä oli tämmöinen, että sieltä mä sain varmaan näistä paniikkihäiriöistä ja sosiaalisten tilanteiden pelosta ja tämmöistä kehollisuudesta niin kuin ensimmäiset. Toki täytyy muistaa, että silloin on eletty 80-lukua, että silloin ei ollut vielä nykypäivän tietoa ehkä niin paljon. Joo. Siitä se lähti, mutta mun yritys oli se, että
jos mä en johonkin tilanteeseen mene, niin tavallaan sit mä paljastun, niin kuin se on heikkous, koska sitten on helppo tulkita, että sä et uskaltanut mennä. Mutta se oli enemmän hammasta purren ja semmoista siedättämistä, mutta se oli aika ponnistelu, koska oli hälytystilassa kroppa koko ajan. Se oli tosi raskasta aikaa, että oikeastaan vasta sitten 5-6 vuoden jälkeen siitä alusta vähän yli 20-vuotiaana tuli semmoinen olo, että omin voimin tätä ei pysty ratkaisemaan ja ehkä varovasti rupesi jollekin puhumaankin luottoihmiselle. Oli lääkärikäyntejä ja sitä kautta sitten se lähti hyvin hitaasti, mutta voi sanoa myöskin niin kuin hitaasti, niin varmastikin sitten tutustumaan itseen enemmän, niin se on ehkä se hoitopolun alku mulla. Mutta kyllä mä niin kuin kielsin siinä paljon ja koitin vaan keksiä keinoja, että mun kehoni ei reagoisi ja koitin käyttää tahdonvoimaa, mutta se ei toiminut. Niinpä, koska se on autonomisen hermoston reaktio, niin sitähän ei voi käskeä. Joo. Sitä voi kyllä harjoittaa, mutta ei voi niin kuin todella tahdonvoimaa mitenkään. Joo, no mulla oli vähän samantapainen polku. 23-vuotiaana mä paradoksaalisesti opiskelin opettajaksi, johon kuuluu opetusnäytteet. Joo. Ja silloin mä sitten menin ekaan terapiaan. Et mä olin jotenkin sinnitellyt siihen saakka. Ja niin kuin usein sosiaalisten tilanteiden pelossa yksi lääke on alkoholi. Joo. Niin en mä ollut millään tavalla alkoholisti, mutta se helpotti kyllä sitä, tuli rennommaksi ja sympaattinen hermosto ei reagoinut niin herkästi enää. Sitten pystyy sen alkoholin avulla niin kuin sosiaalisiin suhteisiin ja seurustelemaan ja tapaamaan poikia, miehiä ja muuta. Mutta sitten tosiaan mä menin 23-vuotiaana sinne opettajaksi opiskelemaan ja sitten mä menin silloin ensimmäiseen oikeastaan niin kuin ekan kunnon terapiaan, kognitiiviseen lyhytterapiaan. Sitä ennen mulle ehdotettiin, kun mä tietysti hakeuduin terveyskeskukseen, kun mä silloin asuin Turussa, josta mä oon muuttanut 83 jo pois, kauhean ikävä aina Turkuun tässä sivulauseessa, niin silloin mulle ehdotettiin hoitomuodoksi paradoksaalisesti siis ryhmäterapiaa. Joo. Turun kaupunki ei niin kuin tarjonnut yksilöterapiaa siihen aikaan ja nyt puhutaan tosiaan jostain 80 sieltä main luvuista. Ja se oli mun täysin mahdotonta. En mä pystynyt menemään ryhmäterapiaan, kun mä olisin altistunut siinä liian nopeasti yhtäkkiä niin kuin semmoiseen tilanteeseen, että mulla on, vaikka niillä ihmisillä olisi ollut se sama vaiva tai ongelma, tai nykyään se on tautiluokituksessakin sairaudeksi luokitellaan, niin se oli mulla täysin mahdotonta. Ja sitten mä vaan sinnittelin sen alkoholin kanssa ja semmoisissa tilanteissa. En mä tietysti voinut missään niin kuin opiskelussa tai tämmöisissä juoda alkoholia. Siellä mä käytin, jos oli esiintymistilanteita, niin mä pidin vaikka semmoisen esitelmän, missä pimennettiin huoneen ja mulla oli dioja. Aivan. Jolloin mä en joutunut sinne eteen, vaan mä olisin sen diakoneen vieressä siinä ja mä sit just pystyin puhumaan, kun mun ei tarvinnut katsoa ketään ja paljastaa itsestäni aikaa. Sitten mä menin siihen kognitiivisen terapiaan ja mä aina muistan, kun siellä oli semmoinen tehtävä, että mun piti pilailukaupasta mennä ostaa koiran kakka. Okay. Ja sitten mun piti se niin kuin kaikkien ihmisten nähden niin kuin laittaa johonkin ja harjoitella tämmöistä. Okay. Se oli musta aika mielenkiintoinen. Joo. Se oli varmaan tämmöistä häpeän. Harjoiteltiin. Joo, ja tämmöistä altistamista. Niin, joo. Ja ja sitten myöhemmin mä kävin psykoterapian ja taideterapian ja vieläkin olen käynyt terapiassa, mutta kyllä se läpimurto on mulla tapahtunut nyt mikä onkin, missä päästäänkin siihen, että mikä on sosiaalisten tilanteiden pelon, fobian, ahdistuksen hoitomuoto on tämä altistusportaiden käyttäminen, koska juuri nämä, mitä nyt mä äsken mainitsin ja mikä sä aikaisemmin mainitsit, eli tämä välttämiskäyttäytyminen, että en lähde niihin tilaisuuksiin
tai pimennän huoneen niin kuin mä tein tai johonkin huppuun piiloutuminen, huiviin piiloutuminen ja mitä kaikkea näitä on näitä. Voisiko olla jopa niin miehillä, naisilla tai pojilla tytöillä, että joskus hiuksetkin on vedetty lähes puolinaamaan pois, että on Just vähän niin kuin senkin taakse menty. Joo, ja sitten voi olla vielä lippa ja huppu. Joo, kyllä. Niin kuin kaikki, Kyllä. että ei paljastu. Silmät esimerkiksi ei paljastu. Joo, just näin. Joo, niin mihin mä jäinkään, niin se läpimurto. Joo. Niin mä en tiedä, tuliko se terapiasta vai tuliko se siitä, että mä aloin altistaa itseäni. Mä altistin niin kuin vähitellen. Ja se teoria onkin se, että kun aletaan niitä altistusportaita käyttämään, niin se ahdistuksen asteikko 1-100, niin se ahdistus saisi olla 60 korkeintaan aina jokaisessa altistusportaassa. Koska sitten jos se on voimakkaampi se ahdistus, niin se ei auta. Niin. Et se on just, että se pitää olla oikealla tavalla. Ja tänä päivänä mä opetan pilatesta, reformer-pilatesta, joogaa, 10 ihmisten edessä, eikä mulla ole mitään ongelmaa. Ja en mä tiedä, huomasitko sä, mutta silloin kun sulla oli vielä päällä toi sosiaalinen ahdistus, niin huomasitko sä sellaista, että auktoriteetit, ihan kauheita, mutta sitten helpompaa, jos sä tiedät siitä asiasta, jos sä oot ihan varma siitä asiasta, mistä sä puhut. Tai jos sä oot ihan varma siitä asiasta, mitä sä teet, kun sä oot paljon puhunut kehollisuusharjoituksista. Niin huomasitko sä tämmöistä? No mä huomasin allekirjoitan täysin ton auktoriteettiasian. Että kun mäkin sitten fysioterapeuttina, niin mä palaan vielä tuohon niin paradoksaalista, kun sä puhuit siitä että sulle määrättiin sitä ryhmäterapiaa ja sitten sä hakeudut siihen opettajakoulutukseen. Ja omalla kohdalla minä, jos sanotaan kärjistetysti pelkäsin ihmisiä tai tämmöisiä, niin mä hakeudun ammattiin, jossa mä oon ihmisten kanssa tekemisissä. Hyvin lähellä. Hieroja, fysioterapeutti ja fysioterapeutti jossain tapauksessa vetää jotain ryhmiäkin ja niin poispäin. Niin miten jännästi tämä elämä ohjaa ikään kuin sen altistuksen äärelle, vaikkei meillä on niin tietoisia, mutta jotenkin pehmeästi pakottaa ja potkii takamukselle, tohon suuntaan sun kuuluu mennä. Joo. Kun olisi voinut ajatella, että kun en toki tietokoneesta kovin kiinnostunut ollut, että olisi tullut vaikka joku koodaaja, en edes tiedä miten tehdä, mutta olet yksi jossain kopissa ja katsoo, että okei, työpäivä tehty, nyt mä lähden kotiin ja sitten luikkii jostain kaupan kautta kotiin, missä on pikkukauppa, että ei ole paljon ihmisiä ja niin pois. Pelkää jatkaa sitä välttämiskäyttäytymistä. No niin, tämä oli tästä, että miten tämä elämä on ohjannut, mutta mitä sä kysyitkään? Eli huomasitko sä kysyt myöskin sitä, että jos on helppo asia. Mä luulen, että mun itseluottamus siihen aikaan ja itsetunto oli jotenkin niin matalalla, että mä en oikein uskaltanut tietää mistään, mitä olla niin vakuuttava, että se olisi ollut niin kuin helpompaa mulle. Että mä olin ihan vakuuttunut ja täysin tietäväinen. Mutta mä ymmärrän tämän pointin, että jos lähtee jonnekin esiintymistilaisuuteen, puhetilaisuuteen, että jos sä tiedät sen asian sisällön, niin sun ei tarvitse sitä miettiä. Että sä oot vakuuttunut siitä, että sitten ehkä lähinnä se, että miten sä kannat itsesi fyysisesti ja otatko sä siihen juomalasin ja mitkä ne asetukset tavallaan on ne setupit siinä tilaisuudessa niin kuin ihan fyysisesti, niin ehkä keskittyy niihin. Mutta se puhe ja se tieto tulee sieltä. Niin ilman muuta se auttaa. Piti sanoa vielä, kun sä kerrot nuoruudesta omahoitojutuista, kuten alkoholista, niin mulle se oli myös hyvin tyypillistä, vaikka aika vakavasti urheilinkin silloin, niin jos oli mahdollisuus, niin se oli lomaa itsestä. Siis siitä ahdistuksen tunteesta. Niin. Mutta sitten se aivokemia laski sen jälkeen, että sitten se olotila oli seuraavana päivänä tavallaan vielä huonompi, että semmoista oireilu oli vielä enemmän, että se ei ollut kovin toimiva. Tämä oli hetkellisesti, mutta ei pitkällä tähtäimellä. Joo, just näin. Joo. Joo, ja siis tietenkään en mäkään käyttänyt alkoholilääkkeenä niin kuin arjessa, mutta sitten just kun oli jotain poikaystävää, treffejä ja tämmöistä, niin sitten mä saatoin juoda lasillisen valkkariin ennen kuin mä lähdin sinne treffeille, jotta mä pystyn,
Ettei mun kädet tärisi, kun Joo. mä siellä sitten otan Joo. jonkun. Siis hyvin luonnollista ja hyvin moni toimii näin ajattelematta sen kummempaa, että otetaan tosiaan tyypillisesti. Se kuuluu rutiiniin, että kun lähdetään johonkin, otetaan yksi juoma. Tai sitten kun on jotain juhlaa esimerkiksi, niin siellä on alkumalja, niin huomaa, että toiset on aika nopeasti pois jo. Joo. Koska se voi olla, että se rauhoittaa hermostoa, sitä jännitystä. Että on vaikea olla, että tavallaan tulee mieleen, että se on niin yleistä, että sitä ei enää oikeastaan ajatellakaan, että esimerkiksi tuommoisessakin voisi olla jotain, eikä nyt tuomitse ollenkaan sitä, että jos joku ottaa kuohuviinin ja rentouttaa, niin siinä niin kuin on hyvä tarkoitus rauhoittaa itseään. Sitten me ruvetaan miettimään, että mitkä ne välineet on, käytänkö me alkoholia tai jotain muita päihdyttäviä aineita tai mitä tahansa, että kuinka terveellistä sen pitkällä tähtäimellä ja onko halu niin kuin katsoa, että mistä tämä jännitys johtuu, että onko jotain muita keinoja tähän niin kuin itsensä hoitamiseen, eli tutkia, että mikä tässä jännittää ja sä puhut siitä altistamisesta ja se on ihan tutkitusti tehokkain keino ja sulla oli ne portaatkin siinä, niin tavallaan pienin askelin, eikä se koskaan tule olemaan helppoa niin kuin tällä tavalla, että voi mennä ikään kuin soitellen sotaan tai mitä tämmöisiä sanontoja, että on kuin ruusuutanssimista. Että sitä se ei ole, mutta se on sen arvosta. Väärti. Mä en sano, että mä ajattelin, että onko se liian turkulaisittain, ymmärtääkö kaikki kuulijat, mutta sen arvoista sitten jälkeenpäin palkitsee, kun rupeaa huomaamaan, että mä pystyn paremmin olemaan tässä. Ja se on sen oman toimijuuden ja pystyvyyden vahvistamista, että on uskaltanut mennä tilanteisiin, ei pelkästään se, että sä olet siellä, mutta sä oot ehkä saattanut sanoa, että mä huomaan jollekin, vaikka nyt me oltaisiin jossain tilaisuudessa, että mua jännittää, että sydän hakkaa hirveästi, mulla on semmoinen epävarma olo tässä ja mä vähän pelkään, että jos toiset näkee, mitkä ne sanat onkin, mitkä puhututtaa siinä vaiheessa, niin sä oot uskaltanut tulla näkyväksi sen kanssa. Ja oma kokemus on se, että kun niin pelkäsin, että tulee tuomituksi tai hylätyksi, jos näistä kertoi, niin se on ollut hämmästyttävän päinvastoin. On toki ihmisiä, jotka ei ole niinku ollut aika neutraaleja, ei ole sanonut siihen sen kummempaa, mutta sitten toiset on sanonut, että tiedätkö, kun mulla on ihan sama ja kiva, kun sä sanoit, niin nyt mäkin rohkenin, että sä olit tosi rohkea, jota oli aluksi todella vaikea ottaa vastaan. Mä koin jopa, että he yrittää sääliä mua tai jotenkin, koska mä katsoin niin sieltä oman huonommuuden tai huonon minäkuvan kautta. Niistä ei uskonut, mutta pikkuhiljaa sitä rupesi ottaa vastaan ja tallettaa sydämeen, että kun minä olen ikään kuin heikko, hauras tai haavoittuvainen ja näytän sen, niin se saa toisessa tommosen reaktion aikaiseksi, että ne on pitää mua rohkeana. Aivan. Ja tässä onkin juuri se, että niin kauan kun sä pidät sen siellä sisällä ja sun hermostossa ja niin kuin koteloit se jotenkin, niin kauanhan se ei todellakaan niin kuin lähde purkautumaan. Se ei lähde purkautumaan ja olet tai olin näennäisesti vahva. Jollain asennolla, tiukkailmeisyydellä, millä tahansa, niin kuin pitää sisällä niitä. Varmasti semmoiset herkkä silmäiset ihmiset, kenellä on ehkä omaa kokemusta, niin näki sitä, että kaveri peittää jotain. Että kyllä se jotenkin tavallaan sieltä heikkouden ja haurauden kautta kasvetaan. Enkä mä tiedä, täytyykö kasvaa vahvaksi. En mä tiedä, täytyy kasvaa vahvaksi, mutta mä ajattelen, että kasvaa niin kuin oman näköiseksi ihmiseksi. Ja virtaa sitä, että mitä sisällä nousee, niin se näkyy ulospäin. On se sitten iloa, surua, pettymystä, mitä tahansa, mutta että kasvaa niin kuin oman näköiseksi. Ehkä näin. Kuka se määrittää, mikä on vahva ja pitääkö olla vahva. Just näin. Ja sitten todellakin niin kuin hyväksyy itsessään ne herkkyydet ja sen haavoittuvuuden, mistä puhut. Jopa niin, että mä ainakin itse koen, että muuhun on jäänyt tietynlaista erityisherkkyyttä. Mutta sitten mä aina sanon, että herkkyys ei ole kirosana. Juuri näin. Siinä on niin paljon hirveän hyvääkin, että sä oot herkkä. Et jos ajatellaan vaikka meidän työtä, terapiatyötä, niin
kyllä terapeutissa täytyy olla tietynlaista herkkyyttä mun mielestä. Aivan ehdottomasti. Niin, että se niin kuin, edes kun me vielä tätä empaattista realismia tässä edustetaan Mental Health Clubissa, niin eihän ihminen pysty olemaan myötätuntoinen ja empaattinen toista ihmistä kohtaan, jos ei hänessä ole tietynlaista herkkyyttä. Kyllä. Niin haluaisin kaikki kuulijoille sanoa, että herkkyys ei ole kirosana. Ole herkkä, se on kaunista. Joo. Jo piti sanoa vielä se, että sen esiin tulemisen, että tavallaan siinä me tarvitaan toista ihmistä, että me tullaan niin kuin peilatuksi tai kohdatuksi niiden omien, mitä me luullaan, että ei saa näkyä. Että joku ihminen, terapeutti tai ymmärtävä ihminen näkee ja kuulee meidän, eikä tuomitse ja arvostele tai arvota. Niin sitä kautta me saadaan semmoinen positiivinen palaute siitä, kokemus. Ja sitä kautta se meidän niin kuin sisäinen turva alkaa asteittain lisääntymään. Myöskin lisääntyy se hyväksyminen, mistä sä äsken puhuit, kuinka tärkeä hyväksyy. Ja sitten otan kantaa tuohon herkkyysasiaan vielä, niin terapeutilla on erinomainen hyöty siitä, että on herkkä näkemään vaikka omassa terapiatyössä asiakkaan kehon liikkeitä, mitä se voi viestiä. Ei välttämättä niin kuin lukita, että toi liike tarkoittaa sitä ja tätä, mutta tästä kun me puhutaan, niin hän puhuu vaikka äidistä, niin aina se rupeaa tekemään tällä tavalla, jollain tavalla. Äiti istuu olkapäällä. Esimerkiksi äiti istuu olkapäällä, tai sitten tällä koittaa jotenkin vielä suojata itseään, tai koittaako hätistä äitiä olkapäältä pois. Ei tiedä, mutta siitä voidaan saada jotain niin kuin semmoista materiaalia tai keskustelun avausta siihen. Informaatio. Joo. Ja sen takia se herkkyys, mutta myöskin herkkyys se, että sä oot tutustunut itseesi. Just näin. Että se on se, ja sä tunnet niitä tunteita, että sä puhut jostain asiasta, niin mä voin kokea sen jotenkin täällä itsessäni. Ja mä olen jotenkin hyväksynyt, että mun fyysinen järjestelmä on mun mielestäni herkkä. Ja voi tulla vieläkin sosiaalisessa tilanteessa se, että mä huomaan kehon reagoivan, mutta se ei nouse miksikään paniikiksi. Just, eli se hallinta. Niin, puhutaanko me niinku paranemisesta, sosiaalista peloista, fobioista tai ahdistuksesta, parantumisesta vai puhutaanko me hallinnasta? Jotenkin mä koen kyllä silleen, että kyllä mä koen myös parantuneeni tietyllä tavalla. Mutta se ei tarkoita sitä, että mulla ei koskaan niin kuin olisi sellaista just sitä... Niin, joku muistuttaa. Niin, sitä hermostoreaktiota, mutta se ei ole enää niin voimakasta eikä invalidisoivaa. Kyllä. Niin sit sitä kautta mä koen, että mä kuitenkin olen jotenkin parantunut siitä. Joo. Ja meillä ei ole enää ihan hirveästi aikaa, niin jotenkin haluaisin vielä, jos sun sopii, niin kuin kannustaa ihmisiä, että lyhytterapialla, ihminen tavattavissa terapialla ja monella terapialla, joka on sellaista matalankin kynnyksen terapiaa. Ei tarvita 3 kuukautta lääkärin seurantaa ja ei tarvitse Kelan kanssa taistella ja niin edelleen. Niin silloin kun on varsinkin, jos on sellainen terapeutti, joka on myös kokemusasiantuntija, niin ettei ole pelkästään niin kuin opiskellut sitä asiaa ketään tässä tai mitään väheksymättä. Mutta että mä jotenkin haluaisin tuoda esiin tässä sen, että sosiaalista ahdistusta voidaan hoitaa myös monella muulla terapialla tai jopa niin kuin terapiaan liittyvillä harjoituksilla, kuten nyt sitten nämä mindfulness-taidot, joita me seuraavassa podissa sun kanssa käsitellään, niin jotenkin haluaisin tosi paljon tuoda ihmisiä toivoa, että hei, ja se, että me puhuttiin esimerkiksi siitä alkoholista lääkkeenä, niin se ei tarkoita sitä, että me kannustetaan ketään käyttämään sitä, vaan niin kuin nimenomaan tunnistamaan, että ahaa, mä nyt käytän alkoholilääkkeenä mun sosiaaliseen ahdistukseen, ja jos mä jatkan sitä, niin se ei ole ehkä ihan järkevä valinta, ketään taaskaan tässä tuomitsematta. Niin todellakin haluan korostaa, että ketään tuomitsematta, mutta se voi olla semmoinen tie, että tietyllä tavalla sä et anna sun hermostoon mahdollisuutta parantua luonnollisesti, vaan se tapahtuu nyt sitten tämmöisen aineen avulla ja sitten siitä tulee semmoinen kierre, että sä et koskaan tavallaan koe itseäsi vapaaksi, onnelliseksi.
Joo, ja sit sä oot ehkä jonkun ulkoisen asian niin kuin armoilla. Just se. Eli sitten tietysti puhutaan jo riippuvuuksista, Niin. mutta ei mennä siihen, Ei. jos mä yritän jotenkin tiivistää, mitä me tässä ollaan tänään pintaraapaisulta ehkä puhuttu, mutta toivottavasti sieltä se ydin nousee, eli sosiaaliset pelot oli se meidän teema ja aihe ja niistä omakohtaisia kokemuksia. Jonkin verran tuotiin myöskin, että mikä meillä on helpottanut ja ehkä se yhteneväinen, mikä on ihan tutkittuunkin tietoon perustuva se altistus, on olennainen asia siinä toipumisessa ja ehkä se, että me tarvitaan niitä myöskin turvallisia ihmisiä, löytyykö ne omasta tuttavapiiristä tai sitten monennäköistä apua on terapian muodossa saatavilla, eri terapeutteja, eri mittaisia terapioita ja lyhyemmilläkin terapioilla pääsee hyvin alkuun. Ehkä haluaisin sen sanoa, että jos sitä lähtee niin kuin syvemmälle tutkimaan tuonne lapsuuden tasoon asti, niin ihmismielen liikkeet on sen verran hitaita, että se ottaa yleensä aikaa enemmän terapiakertoja. Mutta se, että jos se rajautuu hyvin selkeästi siihen esimerkiksi sosiaalisen tilanteen tai jopa sitten johonkin kahvila- tai luokkatilanteeseen, niin siihen varmasti lyhyemmillä terapioilla ja altistuksilla on niin kuin hyvä vaikuttaa. Ja ennen kaikkea me ollaan 2 elävää esimerkkiä, että en olisi ehkä aikanaan tullut 40 vuotta sitten, 30 vuotta sitten tämmöiseen puhumaan, missä äänitetään ja kuvataankin meitä, niin voi olla, että olisiko sanaa tullut suusta. Joo, näin mä tiivistäisin. Onko sulla mitä sä haluaisit vielä tähän loppuun sanoa? No, kyllä mä yhdyn 100% siihen, mitä sä sanoit ja kannustan ihmisiä hoitamaan itseään, ehkä niin kuin paljastamaan itsensä jollekin. Harri Virtanen kirjassaan Trauma ja rakkaus. Tähän mä olen sitä mieltä, että me joilla on sosiaalista pelkoahdistusta, jopa fobiaa, niin me ollaan eletty jonkunlaisessa traumaolosuhteessa. Kyllä. Vaikka trauman määritelmä onkin se, että se on äkillinen henkeä tai elämää, oma tai läheisen ihmisen tai jopa vieraan ihmisen henkeä tai elämää uhkaava tapahtuma. Mutta kyllä nykyään jopa Mental Health Clubin traumaluennoissa me ollaan kuultu, että traumaolosuhde on ihan yhtä lailla. Yeah. Niin sitten kannustaisin myös niin kuin sitä tutkimaan vähän, että mikä se traumaolosuhde on ja sitten, että kaikki muistaisi, että se vika ei ole niin kuin siinä ihmisessä, joka on haavoittunut, vaan hän on elänyt sellaisessa ympäristössä, joka on tehnyt sen haavan ja se haava on parannettavissa. Ja tähän Harri Virtaseen viittaa vaan siinä, että Trauma- ja rakkauskirjassaan hän myös puhuu siitä, että parisuhde parhaimmillaan, semmoinen hyvä ja tasapainoinen, rakastava, arvostava parisuhde ja rakkaus voi olla myös tosi hoitava. Ja mulla on itselläni myös siitä kokemus, että se hyvin epävarma Mia, jonka isä oli sanonut esimerkiksi Linnanmäellä, mun isä sanoi mulle, kun siellä oli näitä siluettitaiteilijoita. Ja mun mummin olohuoneessa oli semmoisen pyöreän kultaisen peilin ympärillä oli meidän suvun miehiä, josta oli tehty nämä siluetit. Ja sitten mä olin Linnanmäen pienenä mun isän kanssa ja sitten mä olin ihan riemastuneena, että nyt saadaan yksi tyttökin, yhdestä tytöstäkin tämmöinen siluetti. Niin mun isä sanoi mulle, että ei susta kannata tehdä sellaista, kun sä oot niin mitättömän näköinen. Niin tämä muisto on jäänyt, en mä siitä ole enää katkera. Mä oon sitä paitsi teettänyt Sirkka Lekmanille itsestäni semmoisen niin kuin omaksi terapiaksi, trauman poistoksi. Mutta siis se, että sä voit saada niin paljon arvostusta myös parisuhteessa tai jossain muussa ihmissuhteessa. Kyllä, korjaavia kokemuksia. Niin valtavasti korjaavia kokemuksia, että sekin voi
auttaa. Ja sen takia just se paljastuminen, se, että sä voit kertoa jollekin, sä voit kertoa sun jollekin rakkaalta ja läheiselle ihmiselle, että hei, mulla on tämmöinen ongelma, että mä en pysty tulemaan sinne tai tänne tai tonne välttämiskäyttäytymisenä vielä siinä vaiheessa, kun sä et ole sit hoitanut itseäsi niin paljon, niin se voi jo auttaa. Et sitäkin mä haluan kannustaa niin kuin meidän kuulijoille, että paljastakaa jollekin rakkaalle tai tärkeälle ihmiselle tai läheiselle siskolle, veljelle, äidille, serkulle, rakastetulle, poikaystävä, tyttöystävälle. Silloin on pää avettu, kun tulee jollain tavalla esiin johonkin suuntaan, jonka kokee turvalliseksi. Mä luulen, että tohon me on hyvä päättää tämä TT- ja terapiahetki ja kiitos näistä keskusteluista ja jatketaan seuraavassa podissa eri aiheella. Kiitos Make. Kiitos Mia.